No niin, PMMP:n Pauli ja Mira, teillä on ensimmäiset juhlat nyt takana, niin minkälaiset, tai mitä linnanjuhlista jäi teille käteen tai mieleen? Hyviä keskusteluja, mukavaa tunnelmaa, saatiin vähän tanssiakin ja juhlat rentoutui, kun kamerat lähti pois. Että... Mulla on oikein ihana fiilis ja on ottanut kyllä ilon irti. Koko ilta on ollut ihan tosi huikea. Mitäs tuossa kätellessä presidentin kanssa, ehdittekö vaihtaa muuta kuin toivottaa hyvää itsenäisyyspäivää vai tuliko sieltä jotain pientä keskustelua? Ei, ihan esittelin itseni. Kuten myös ja kiitin kutsusta ja samoin he toivottivat tervetulleiksi. Ilmeisesti myös eitte sitten tanssiparketille, sillä oli tänä vuonna aika menevääkin musiikkia, niin mitäs tuosta musavalinnasta, onko mitään mielipiteitä? No siinä vaiheessa kun mä tanssasin, niin Juha Tapio soi, mutta myöhemmin kun mä palasin parketille rennommissa tunnelmissa, niin oltiin jo tangon parissa, mutta mä taisin vetää Foxy-askelilla niitä. Siinä vaiheessa kun käytiin hakemassa pikkusuolasia, niin Paula oikein pyydettiin tanssimaan. Joo, näin hän taisi vetää niin hyvin, että muutkin miehet kiinnostuivat. Kuulkaa Syllin puheenjohtaja ja mä kävin ja hän opetti askeleet. No mites nyt tänään on sunnuntai ja huomenna sitten normaali arkipäivä maanantai, niin jatkuuko teillä juhlat sitten pitkään tänään? Tänään en mä tiedä, tässä nyt kunhan päästään tonne juhlimaan, niin sitten katsotaan, mutta huomenna ollaan sitten hiekkalaatikolla taas ihan normaalin malliin. Luomu kaurapuuro, kun alkaa porisemaan taas kukonlauluaikaa.